Hei, minä olen Mikko-Pekka, visuaalisen suunnittelun opiskelija Pohjois-Suomesta, Oulusta. Mä oon matkanut tänne Itä-Euroopan syövereihin Slovakiaan Bratislavan kaupunkiin opiskelemaan elokuvaa ja televisiota. Tämä vlogi kertoo mun elämästä ja matkoista täällä Itä-Euroopan pyörityksessä. Hanavettä voi juoda, mutta siitä kuulee vähän ristiriitaisia mielipiteitä. Osa täällä ei juo, osa juo. Itse on todennut, että sitä voi juoda, mutta se ei oikein vie janoa. Se on vähän problemaattista veden kanssa, koska sen tärkeä ominaisuus on kyllä se jalon vieminen. Siitä jää sellainen ikään kuin kuiva, kalkkinen maku suuhun, joten pitää turvautua pulloveteen. Mitenkä löytää hapotonta pullovettä, jos ei osaa lukea slovakiaa? Eihän siinä mennyt kuin pari kuukautta ja kymmeniä pulloja, mutta lopulta se löytyy. Takapihalla on laamoja. Ja oikeastaan siellä on koko eläintarha. Ja mä oon melko varma, että tää koko paikka on pelkästään eläintarhan lisäsiipi. Terveellisen elämäntapaan tää paikka on niinku täydellinen paratiisi. Läheltä löytyy helposti terveellistä ja erittäin halpaa ruokaa. Ja jos ei lähiruoka kelpaa, niin sitten löytyy kyllä alakerrasta myös kanttiini, jossa on myös terveellisiä vaihtoehtoja. Esimerkiksi tämä. Friteerattu juusto ranskalaisilla. Ja jos ruoasta tulee kauhea jano tai muuten vaan ei saa yöllä unta, ei hätää. Siihenkin löytyy ratkaisu. Myös tämän paikan bussit on melkoinen läppä. Täällä on aivan liian paljon ihmisiä noihin busseihin ja ne onkin aina ääriään myöten täynnä. Mutta jotenkin sinne aina mahtuu yksi lisää. Se oli video meikän asuntola faktoista. Jos dikkailit, pistä subscribea. Mä pyrin tekemään joka viikko lisää sisältöä tänne. Joten kiitos ja kuitti. Ja se on muru muru.